TPS joutuu nyt aika yllättävään paikkaan. Se hermokontrolli ei pitänyt, eli tuo Mäkisen pieni jäähän painaminen sitten kypsytti niinkin kokeneen pelaajan kuin Chris Josephin ja Marko Mäkisen. Ja nyt tuolla show jatkuu. Marko Mäkinen ja Kari Jalonen käyvät keskenään aika voimakasta keskustelua tuo vaihtoehtojen välillä, ja toi ei kyllä kuulu tähän peliin. Missään Kari Jalonen. Et sä uskalla tapella! Sä et uskalla tapella! Siinä tuli selkeä viesti. Kari Jalonen, 42-vuotias, ensimmäistä kauttaan TPS vastuuvalmentajana oleva, kokenut kehäkettu pelaajana, valmentajana, vielä vähän nuori ainakin päävalmentajana, antoi selkeät terveiset Tapparaa Aitioon ja näiden